No niin, se, että tuolla on nuo pojat pelaamassa ja nuo, olisiko nuo 7, 8, 9 vuotiaita. Eli ala-asteelaisia, noin hyvin ne pelaa tuossa. Niillä on 2 joukkuetta ja Mitä ne pelaa? jääkiekkoa ja tuonne maali. Ja sitten ne kävi välillä hörppäämässä vettä. Tuolla laijalla pitivät pikku hörppytauon ja nyt ne taas jatkuu. Ja tuota voi pelata myös tennispallolla, pikkupallolla. Mutta kiekollahan sitä pelata. Ja tämä on siis jäärata. Tää ei ole nyt kaukalo, ei ole reuna. Tää ihan hyvä, meidän Hönttämäen kenttä. Hönttämäen luistelukenttä. Niin. Johan meillä Talvikankaan koulullakin 2 kenttää. Huhhuh. Niin. Mutta sitä kaukaloa ei. Kiitos. Nyt se otti poikasen kiekko. Menneeköhän se maaliin? Ne lämmittelee. Heippa! No niin, tosta me lähdetään saunaan. Tuosta nyt tommonen hieno polku. Se muuten näkyy tuolla tuo aukko. No menepä niinku Jonimme, kun tunneli. mä kuvaan. Tommonen tunneli. Pappa lähti juoksi. Hei hei! Tuonne se menee polulle mettään. Hei hei pappa. Ja mummu lähtee perään.